Mä järjestän huomenna synttärijuhlat täällä meidän kotona mun kavereille. Ja mun pitää mennä tänään hakemaan kaikki siis ruoka-asiat, kaikki koristeet, kaikki mitä mä oon suunnitellut. Joten mä tuun kävelee tosi paljon ympäriinsä. Mä menen siis ison isoon omenaan hankkimaan ne kaikki jutut. Ja tuolla on tosi lämmin päivä, siis tuolla on 23 astet, ei ole pilveäkään näkynyt tänään. Vaikka mä tuun olemaan sisällä, niin sielläkin tulee ole tosi kuuma. Joten mä haluan, että on todella mukava, semmonen joustava asu. Jotenkin mä haluan yrittää saada siitä vähän semmonen ehostetumpi versio. Mulla on yksi asuidea mun päässä. Ja mä laitan sen nyt päälle, niin katsotaan, että näyttääkö se siltä, mitä mä toivon. Tässä on nyt tän asun pohjaa. Mä haluan pitää tän aika lailla yksivärisenä. Mulla on... Onks tossa joku liko? Ei, mä vaan kuvittelen asioita. Mulla on tämmöset silkkisortsit, sit tämmönen vähän semi-oversized, niin kuin valkoinen pitkähiainen. Sitten mulla on nämä mun valkoiset lenkkarit. Mä laitan nopea vähän mun sääriin tätä Ida Varkin Dry Shimmer Oilia, koska tää on vaan niin nätti. Mä kokeilin tähän asuun kaulakorua, mutta se ei sopinut. Mun mielestä se näyttää paljon paremmalta, että se on tälleen tosi yksinkertainen. Ehkä mä voisin kokeilla tässä kohtaa toisia korvakoruja. Koska nää. Mä voisin ottaa... Okei, mun valo taas sammui yllättävää. Mä voisin ottaa kassiksi tää mun Marc Jacobsin, ihan vaan koska mä pystyn käyttämään tätä niinku näin. Tai sit mukavuuden kannalta mä voin laittaa sen nopea. Näin. Mut joo, musta tuntuu, että tää on nyt mun tämmönen... Menen hoitamaan asioita ja pitää olla mukava asu. Mut samalla vähän semmonen viileä, koska tuolla on niin kuuma, joten joo. Sit ajan matkaa varten. Mut joo, vitsi tää on ärsyttävä. Kyllä se kohta menee pois.